se vaan johtui varmaankin siitä, että mulla oli enemmän ja enemmän vapaa-aikaa. Että aikaisemmin kun mä olin töissä, niin suuri osa päivästä kului tietenkin siellä työelämässä ja minulla oli perhe, mies ja lapsi. Mutta sitten kun jäin eläkkeelle ja samanaikaisesti mieheni äkillisesti kuoli ja tytär oli muuttanut pois kotoa oma elämänsä, niin huomasin, että minulle jäikin tosi paljon tyhjää aikaa, jolla mä en oikein tiennyt, mitä mä tekisin. Ja tästä tuli minulle jonkunlainen semmoinen pelastava oljenkorsi, että sain niin kuin jotakin järjestystä elämään ja ohjelmaa ja aikatauluja. Teetkö sä käsityötä kotona vai onko sulla joku tietty paikka tai yhteisö, mihin sä menet tekemään? No pääasiassa se tapahtuu niin, että on tietty paikka. Sotkamon kunnassa on erinomaisen hyvät mahdollisuudet tehdä kaikenlaisia käsitöitä. On kansalaisopiston opintopiirejä, jossa kudotaan, opetetaan kankaan rakentaminen ja kutominen. Samoin siellä on tämmöisiä ompelupiirejä ja nahka, turkisompelupiirejä, kymmeniä eri kursseja. Ja ne kurssit ovat kyllä todella tärkeitä. Paitsi että siellä oppii tekemään käsillään, niin siellä tapaa ihmisiä, jotka ovat samoista asioista kiinnostuneita.